Oppitunti 1. Sijoituskeskustelu. Oletko miettinyt investointeja? Joo, mutta en ole varma ensimmäisestä siirrosta. Mikä huolestuttaa sinua eniten sijoittamisessa? Pelkään pääoman menettämistä ja huonojen valintojen tekemistä. Tämä pelko on yleinen uusien sijoittajien keskuudessa. Minusta taloudellinen jargoni on myös hämmentävä ja läpinäkyvä. Jargoni voi luoda tarpeettomia esteitä markkinoille pääsylle. Mistä varovaisen aloittelijan pitäisi aloittaa? Aloita selkeillä tavoitteilla ja realistisella aikahorisontilla. Miten määritän taloudelliset tavoitteet? Määritä lyhyen, keskipitkän ja pitkän aikavälin tavoitteet summilla. Pitäisikö minun rakentaa ensin hätärahasto? Kyllä, hätärahasto on perustavanlaatuinen ja varovainen. Kuinka suuri hätärahaston pitäisi olla? Tavoitteena on 3 tai 6 kuukautta välttämättömiä kuluja. Sen jälkeen, mitä tulee seuraavaksi sijoittamiseen? Opi peruskäsitteet, kuten riski, tuotto ja hajauttaminen. Mitä hajauttaminen tuottaa salkulleni? Monipuolistaminen vähentää yksittäisen tappion vaikutusta. Pitäisikö minun sijoittaa ensin yksittäisiin osakkeisiin tai rahastoihin? Monet aloittelijat suosivat edullisia indeksirahastoja tai ETF-itä. Miksi indeksirahastoja suositellaan usein? Ne tarjoavat laajan markkina-aseman, alhaiset maksut ja yksinkertaisuuden. Ovatko maksut todella niin tärkeitä? Maksut kasvavat ajan myötä ja voivat vähentää nettotuottoa merkittävästi. Kuinka suuri riski on hyväksyttävä nuorelle sijoittajalle? Nuoremmat sijoittajat sietävät usein suurempaa riskiä toipumisajan vuoksi. Tarkoittaako tämä sitä, että aggressiivinen jakaminen on aina parasta nuorille? Ei aina. Riskinsietokyky riippuu persoonallisuudesta ja tavoitteista. Miten voin mitata riskinsietokykyäni objektiivisesti? Käytä kyselylomakkeita ja harkitse emotionaalisia reaktioita menetykseen. Pitäisikö minun kuulla taloudellista neuvonantajaa? Neuvonantaja voi auttaa erityisesti monimutkaisissa tilanteissa. Miten valitsen luotettavan neuvonantajan? Etsi luottamusmiehiä, jotka paljastavat konfliktit ja veloittavat avoimia maksuja. Entä jos minulla ei ole varaa ammatilliseen neuvontaan? Aloita hyvämaineisilla online-resursseilla ja roboneuvonantajilla. Roboneuvonantajat tarjoavat algoritmipohjaisia salkkuja ja automaattista tasapainottamista. Perittävätkö roboneuvonantajat alhaisemmat palkkiot kuin inhimilliset neuvonantajat? Ne veloittavat tyypillisesti pienempiä maksuja ja vaativat pienempiä minimimääriä. Onko dollarikustannusten keskiarvo kelvollinen strategia aloittelijoille? Kyllä, se vähentää ajoitusriskiä sijoittamalla säännöllisesti ajan myötä. Kuinka usein minun pitäisi osallistua dollarikustannusten keskiarvoon? Entä markkinoiden ajoitus ja matalien ostojen yrittäminen? Markkinoiden ajoitus on vaikeaa ja usein haitallista useimmille sijoittajille. Pitäisikö minun pitää käteistä sivussa odottamassa kolaria? Käteisen hallussapito voi vähentää tuottoa ja menettää pitkän aikavälin kasvumahdollisuuksia. Miten verot vaikuttavat sijoitusvalintoihin? Verot vähentävät nettotuottoa ja niiden pitäisi kertoa tilin valinnasta. Mitkä tilit tarjoavat veroetuja eläkkeelle siirtymiseen? Eläketilit, kuten IRA tai työpaikkasuunnitelmat, tarjoavat usein veroetuja. Pitäisikö minun priorisoida eläketilit verotettavien tilien sijaan?
Priorisoi verotukselliset eläketilit työnantajan vastaavuuden mukaan. Mikä on työnantajaottelu ja miksi se on tärkeää? Työnantajaottelu on ilmaista rahaa, joka lisää säästöjä välittömästi. Onko olemassa turvallisia sijoitusvaihtoehtoja pääoman säilyttämiseksi? Korkealaatuiset joukkovelkakirjat ja rahamarkkinarahastot tarjoavat alhaisemman riskin ja vakauden. Miten joukkovelkakirjat eroavat osakkeista riskiprofiilissa? Joukkovelkakirjalainat ovat velkainstrumentteja, joiden takaisinmaksuprioriteetti on yleensä alhaisempi. Suojaavatko joukkovelkakirjat aina tappioilta? Joukkovelkakirjat voivat menettää arvonsa korkojen nousun ja liikkeeseen laskijan ahdistuksen myötä. Pitäisikö minun tasapainottaa salkkuani säännöllisesti? Säännöllinen tasapainottaminen ylläpitää tavoiteriskitasoja ja valvoo kurinalaisuutta. Kuinka usein tasapainottamista suositellaan? Vuosittainen tai kynnysarvoihin perustuva tasapainottaminen on yleinen käytäntö. Mikä rooli inflaatiolla on sijoitussuunnittelussa? Inflaatio heikentää ostovoimaa, ja se on otettava huomioon tuottoina. Miten investoinnit voivat ylittää inflaation? Osakkeet ja reaalivarat ovat historiallisesti ylittäneet inflaation pitkällä aikavälillä. Ovatko osinko-osakkeet hyvä tulonlähde? Osinko-osakkeet voivat tuottaa tuloja, mutta vaativat osinkojen kestävyyden tarkistuksia. Pitäisikö minun sijoittaa osingot uudelleen vai ottaa ne käteisenä? Uudelleensijoittaminen lisää kasvua, kun taas käteinen tarjoaa välittömiä tuloja. Mikä on vipuvaikutuksen vaikutus sijoitusriskiin? Vipuvaikutus vahvistaa sekä voittoja että tappioita ja lisää riskiä merkittävästi. Onko marginaalikauppa sopiva aloittelijoille? Marginaalikauppa on riskialtista, eikä yleensä sovellu kokemattomille sijoittajille. Miten minun pitäisi arvioida sijoitusmahdollisuuksia ja vaatimuksia? Tarkista lähteet, vaadi läpinäkyvyyttä ja ole varovainen taattujen tuottojen suhteen. Ovatko räikeät lupaukset korkeasta tuotosta yleensä laillisia? Korkea, taattu tuotto on usein merkkejä petoksesta tai liiallisesta riskistä. Kuinka tärkeä sijoitussuunnitelma on ennen varojen jakamista? Kirjallinen suunnitelma selventää tavoitteita ja ohjaa johdonmukaisia päätöksiä. Pitäisikö emotionaaliset impulssit sulkea pois sijoittamisesta? Emotionaalinen hallinta on välttämätöntä reaktiivisten ja kalliiden liikkeiden välttämiseksi. Voiko sosiaalisen median vaikuttaminen johtaa huonoihin sijoitusvalintoihin? Sosiaalinen media voi vahvistaa lauman käyttäytymistä ja hypeä omaisuuden ympärillä. Kuinka voin välttää joutumasta spekulatiivisiin manioihin? Keskity perustekijöihin, pitkän aikavälin arvoon ja järkevään monipuolistamiseen. Ovatko vaihtoehtoiset sijoitukset, kuten kryptovaluutat, sopivia kaikille? Vaihtoehdot voivat olla epävakaita, ja niiden tulisi olla pieni, tietoon perustuva kohdentaminen. Kuinka suuri osa salkkusta voitaisiin turvallisesti kohdistaa spekulatiiviseen omaisuuteen? Pidä spekulatiiviset allokaatiot vaatimattomina ja yhdenmukaisia riskinsietokyvyn kanssa. Vaikuttavatko ympäristö, sosiaali- ja hallintokriteerit tuottoihin? ESG-tekijät voivat vaikuttaa joidenkin sijoittajien riskeihin ja pitkän aikavälin tulokseen. Pitäisikö eettisten näkökohtien ohittaa palautustavoitteet? Eettiset mieltymykset voivat ohjata määrärahoja, mutta niiden on vastattava realistisia odotuksia. Miten seuraan edistymistä kohti taloudellisia tavoitteitani? Käytä säännöllisiä katsauksia ja mitattavia välitavoitteita edistymisen arvioimiseksi. Mikä on hyväksyttävä horisontti sijoitusstrategian arvioimiseksi?
Arvioi monivuotiset ajanjaksot. Älä päivittäinen tai viikoittainen markkinamelu. Voisiko kiistoja syntyä riskialttiita sijoituksia edistävistä julkisuuden henkilöistä? Joo, julkissuositukset ilman paljastamista voivat johtaa sijoittajia harhaan. Mitä oikeudellisia suojatoimia on olemassa vilpillisiä sijoitusjärjestelmiä vastaan? Sääntelyviranomaiset valvovat julkistamissääntöjä ja tavoittelevat petollisia toimijoita, vaikka täytäntöönpano vaihtelee. Pitäisikö minun ylläpitää likviditeettiä odottamattomiin henkilökohtaisiin tarpeisiin? Kyllä, likviditeetin säilyttäminen estää pakkomyynnin laskusuhdanteissa. Kuinka minun pitäisi mukauttaa suunnitelmaani elämänolosuhteiden muuttuessa? Päivitä tavoitteita säännöllisesti tulojen, perheen tai terveystilanteen muuttuessa. Ovatko sijoituskerhot hyvä tapa oppia muiden kanssa? Sijoituskerhot voivat tarjota yhteistä oppimista, mutta vaativat hallintoa ja riskitietoisuutta. Pitäisikö minun pitää yksityiskohtaista kirjaa tapahtumista ja perusteluista? Hyvät tietueet tukevat veroraportointia ja tulevaa oppimista aiemmista päätöksistä. Miten maksut ja verot yhdessä vaikuttavat pitkän aikavälin tuloksiin? Yhdistetyt maksut ja verot voivat vähentää merkittävästi pitkän aikavälin varallisuuden kertymistä. Onko täydennyskoulutus tärkeää sijoittajille? Elinikäinen oppiminen parantaa päätöksenteon laatua ja mukauttaa strategioita muuttuviin markkinoihin. Voivatko nöyryys ja kärsivällisyys parantaa sijoitustuloksia? Nöyryys ja kärsivällisyys vähentävät virheitä ja hyödyntävät yhdistämisen voimaa. Minkä viimeisen käytännön askeleen minun pitäisi ottaa tänä iltana? Tarkista budjettisi, laadi selkeät tavoitteet ja sitoudu vaatimattomaan kuukausittaiseen sijoitussuunnitelmaan. Oppitunti 2. Kohteliaat jäähyväiset ja matkatuki. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset lisää apua. Kiitos. Apuasi on ollut korvaamatonta. Olen iloinen voidessani auttaa suunnittelussa ja logistiikassa. Suosituksesi yksinkertaistivat valmisteluani merkittävästi. Pysyn käytettävissä kysymyksiin milloin tahansa. Tämä vakuutus vähentää matkustusahdistustani huomattavasti. Haluatko, että lähetän vahvistukset sähköpostitse tai viestillä? Sähköpostin liitteineen auttaa minua pitämään kirjaa. Ilmoitan varausnumerot ja yhteystiedot. Lisää myös kartat ja ehdotetut saapumisajat. Liitän tulostettavan reittikartan ja arvioidut aikataulut. Korostatko mahdollisia viivästyksiä ja vaihtoehtoisia suunnitelmia? Panen merkille yleiset viivästykset ja ehdotan varautumisvaihtoehtoja. Voisitko neuvoa paikallisista tavoista ja kohteliaista lauseista? Annan yksinkertaisia etikettivinkkejä ja hyödyllisiä lauseita. Ehdotatko hätäyhteystietoja ja suurlähetystön tietoja? Listaan paikalliset hätänumerot ja lähimmät konsulivirastot. Pitäisikö minun jakaa reittisuunnitelmani luotettavan yhteyshenkilön kanssa? Reittisuunnitelman jakaminen lisää turvallisuutta ja mielenrauhaa. Suositteletko matkavakuutusta tälle matkalle? Matkavakuutus on suositeltavaa peruutusten ja hätätilanteiden kattamiseksi. Aiotko tiivistää tärkeimmät huomioon otettavat poliittiset seikat? Esittelen kattavuustyyppejä, ylilyöntejä ja korvausmenettelyjä. Pitäisikö minun pakata lisää kopioita tärkeistä asiakirjoista? Pidä painettuja kopioita ja digitaalisia varmuuskopioita suojatussa tallennustilassa. Muistutatko minua lääkkeistä ja reseptiprotokollista? Luettelen lääkkeitä, annostiedottoja ja lääkärin yhteystietoja.
Voisitko neuvoa paikallisista terveydellisistä varotoimista ja rokotteista? Aion sisällyttää suositellut rokotukset ja ennaltaehkäisevät toimenpiteet. Pitäisikö minun rekisteröityä suurlähetystööni ennen lähtöä? Suurlähetystön rekisteröinti yksinkertaistaa apua hätätilanteissa ulkomailla. Laaditko lyhyen valuutta- ja maksuoppaan? Selitän paikallisen valuutan, tipponormit ja kortin hyväksymisen. Pitäisikö minun ilmoittaa pankilleni ulkomaanmatkatoiminnasta? Pankille ilmoittaminen estää odottamattomia korttilohkoja. Ehdotatko turvallisia tapoja kuljettaa käteistä ja kortteja? Käytä piilotettua rahavyötä ja jaa kortit laukkujen välillä. Suositteletko pankkiautomaattien käyttöä pankeissa erillisten koneiden sijaan? Pankkiautomaatit ovat yleensä turvallisempia ja paremmin ylläpidettyjä. Annatko neuvoja paikallisliikenteestä ja turvallisuusvinkkeistä? Luettelen hyvämaineisia taksipalveluja, kauttakulkuluppuja ja turvavyöhykkeitä. Pitäisikö minun varata kuljetukset lentokentältä hotellille etukäteen? Ennakkovaraus vähentää stressiä ja varmistaa oikea-aikaisen saapumisen. Voitko neuvoa kohteliaasta käyttäytymisestä julkista liikennettä käytettäessä? Esittelen istuinetikettiä, jonotusnormeja ja melunäkökohtia. Voisitko suositella sovelluksia navigointiin ja kielen kääntämiseen? Ehdotan luotettavia offline-karttoja ja käännöstyökaluja matkailijoille. Uskotko, että muutaman paikallisen lauseen oppiminen auttaa vuorovaikutusta? Yksinkertaiset tervehdykset ja kiitoslauseet edistävät hyvää tahtoa ja helppoutta. Autatko minua harjoittelemaan avainlauseiden ääntämistä? Kirjoitan foneettisia oppaita ja yksinkertaisia harjoitusharjoituksia. Pitäisikö minun olla tietoinen kulttuurisista pukeutumiskoodeista tietyillä sivustoilla? Kunnioittava pukeutuminen on välttämätöntä uskonnollisissa ja muodollisissa paikoissa. Aiotko luetella pakattavia tuotteita vaatimattomuusvaatimusten mukaan? Suosittelen huiveja, pitkiä hihoja ja konservatiivisia alaosia tarpeen mukaan. Odotatko säähän liittyviä pakkausmuutoksia? Aion sisällyttää kausiluonteisia vaatteita, sadevarusteita ja aurinkosuojavinkkejä. Pitäisikö minun suunnitella vaihtelevia pistorasioita ja sovittimia? Tuo tarvittaessa yleissovittimet ja jännitemuuntimet. Annatko tarkistuslistan elektroniikalle ja latureille? Listaan laturit, vara-akut ja kaapelijärjestäjät. Voisitko ehdottaa kevyitä matkatavaroita liikkuvuuden helpottamiseksi? Kevyet laukut vähentävät rasitusta ja yksinkertaistavat kuljetuslogistiikkaa. Suositteletko turvallisia lukkoja matkatavaroille? Käytä TSA-hyväksyttyjä lukkoja ja huomaamattomia matkatavaroiden tunnisteita turvallisuuden takaamiseksi. Pitäisikö minun pitää arvoesineitä hotellin tallelokerossa sen sijaan, että Hotellin kuljetan kassakaapit niitä? vähentävät tärkeiden esineiden varkausriskiä. Luuletko kannettavan kassakaapin tai lukkolaatikon olevan hyödyllinen hostelleille? Kannettavat lukituslaatikot lisäävät turvallisuutta, kun erilliset kassakaapit eivät ole käytettävissä. Sisällytätkö vinkkejä kunnioittavaan valokuvaukseen ja suostumukseen? Hanki suostumus ennen ihmisten ja kulttuurikohteiden kuvaamista. Voisiko sosiaalisen median jakaminen aiheuttaa yksityisyyttä koskevia huolenaiheita matkan aikana? Viivytä reaaliaikaisten sijaintien lähettämistä henkilökohtaisen turvallisuuden ja omaisuuden suojaamiseksi. Pitäisikö minun oppia peruslauseita luvan pyytämiseksi kohteliaasti? Lauseet kuten, voinko ottaa valokuvasi, kiitos, osoita kunnioitusta ja selkeyttä. Tarjoatko ohjeita vinkkietikettiin eri maissa?
Esittelen tyypillisiä tippoprosentteja ja paikallisia odotuksia. Suositteletko pienen sanakirjan kantamista alueelle? Kompakti sanakirja on käytännöllinen työkalu kunnioittavaan viestintään. Suositteletko tapoja käsitellä kadonneita asiakirjoja ulkomailla? Ilmoita paikallisille viranomaisille ja ota välittömästi yhteyttä suurlähetystöön. Pitäisikö minun kopioida passini ja säilyttää kopio erikseen? Valokopiot ja digitaaliset skannaukset auttavat viranomaisia ja nopeuttavat korvaamista. Ehdotatko yksinkertaisia turvallisuusrutiineja yksin tutkimiseen? Ja suunnitelmat kontaktien kanssa, vältä riskialttiita alueita ja pysy tietoisena ympäristöstä. Luuletko, että sekoittuminen paikalliseen pukeutumiseen vähentää ei-toivottua huomiota? Sekoittuminen voi vähentää riskiä joutua kohteeksi turistina. Ehdotatko strategioita taskujen estämiseksi? Pidä arvoesineet lähellä, minimoi häiriötekijät ja käytä turvallisia laukkuja. Pitäisikö minun olla varovainen katuruoan kanssa, jos minulla on herkkä vatsa? Valitse kiireisiä kioskeja, joilla on suuri vaihtuvuus ja kypsennettyjä, kuumia tuotteita. Annatko nesteytys- ja aurinkoturvallisuusneuvoja kuumassa ilmastossa? Juo vettä säännöllisesti, käytä hattua ja käytä korkean SPF:n aurinkovoidetta. Suositteletko lepoaikojen ajoittamista matkaväsymyksen välttämiseksi? Lyhyet päiväunet ja kohtalainen tahdistus ylläpitävät energiaa ja nautintoa. Muistutatko minua varmuuskopioimaan valokuvia ja tärkeitä tiedostoja päivittäin? Säännölliset varmuuskopiot estävät katoamisen ja säilyttävät muistoja ja asiakirjoja. Pitäisikö minun oppia muutama hätälauseke lääketieteellisiin tilanteisiin? Lauseet kuten tarvitsen lääkäriä ja olen allerginen ovat elintärkeitä. Autatko valmistelemaan lyhyen hätäkäsikirjoituksen paikalliselle henkilöstölle? Kirjoitan tiiviin käsikirjoituksen, jossa on käännöksiä kiireellisiin tarpeisiin. Suositteletko ostamaan paikallisen SIM-kortin liitettävyyttä varten? Paikallinen SIM-kortti vähentää usein verkkovierailukustannuksia ja parantaa luotettavuutta. Selitätkö tietoturvallisuutta käytettäessä julkista Wi-Fi-yhteyttä? Käytä VPN:ää ja vältä arkaluontoisia tapahtumia julkisissa verkoissa. Pitäisikö minun kuljettaa pientä päivälaukkua välttämättömyyteen retkien aikana? Kevyt päivälaukku pitää välttämättömyystarvikkeet helposti saatavilla ja turvallisina. Aiotko sisällyttää muistutuksia kestävistä matkakäytännöistä? Vähennä jätettä, kunnioita villieläimiä ja tue paikallisia yrityksiä vastuullisesti. Suositteletko varaamaan aikaa suunnittelemattomille löytöille matkan aikana? Spontaanisuus voi johtaa mieleenpainuviin kokemuksiin suunniteltujen reittien ulkopuolella. Laaditko lyhyen päätöstarkistuslistan tarkistettavaksi ennen lähtöä? Laadi lopullisen tarkistuslistan, joka kattaa asiakirjat, elektroniikan ja olennaiset asiat. Kannustatko myös nauttimaan matkasta täysimääräisesti? Matkailu rikastuttaa kielten oppimista, kulttuurista ymmärrystä ja henkilökohtaista kasvua. Kiitos kattavasta tuesta ja lempeästä vakuutuksesta. Viimeistelen tarkistuslistan, lähetän asiakirjat ja toivotan sinulle turvallista ja iloista matkaa. Oppitunti 3. Murukeskustelu. Laatikko, et tarvitse paljon ruokaa. Voisit todennäköisesti elää mukavasti murusilla, jotka ihmiset jättäisivät pöydälle. Tämä lausunto kuulostaa provosoivalta ja huolestuttavalta. Muruilla eläminen herättää kysymyksiä ihmisarvosta ja resursseista. Onko kommentti tarkoitettu vertauskuvana vai kirjaimellisena ehdotuksena?
Metaforana se korostaa niukkuutta ja sosiaalista epätasa-arvoa. Onko tällainen retoriikka vaarassa normalisoida riittämätön elintarvike? Normalisointi voi herkistää ihmisiä vakaviin tarpeisiin. Käyttäisivätkö päättäjät kovaa dataa iskulauseiden sijasta? Tietopohjaiset lähestymistavat paljastavat elintarviketurvan laajuuden. Pitäisikö julkisen keskustelun keskittyä niukkuuden systeemisiin syihin? Järjestelmällisten ongelmien ratkaiseminen tarjoaa kestäviä ratkaisuja. Voisiko tiedotusvälineiden shokkiarvo lisätä tietoisuutta tehokkaasti? Shokki voi herättää huomiota, mutta voi yksinkertaistaa monimutkaisia ongelmia. Vieroittaako sensaatiomaisuus mahdolliset liittolaiset? Vieraantuminen voi estää koalition rakentamista ja pragmaattista muutosta. Riittävätkö hyväntekeväisyystoimet jatkuvan nälän ratkaisemiseen? Hyväntekeväisyys voi tarjota helpotusta, mutta harvoin ratkaisee perimmäiset syyt yksin. Pitäisikö kaupunkien investoida ruoan saatavuuden infrastruktuuriin ja koulutukseen? Infrastruktuuri ja koulutus vahvistavat elintarviketurvaa ja terveyttä. Voisivatko yhteisön jääkaapit ja ruokakomorit tarjota välitöntä helpotusta? Yhteisöaloitteet voivat tarjota arvokkuutta ja nopeaa tukea. Onko ruoan julkisesta jakamisesta kaupunkitiloissa kiistoja? Säännöt ja vastuukysymykset rajoittavat joskus jakamisohjelmia. Pitäisikö oikeudellisia puitteita mukauttaa epävirallisen avun suojelemiseksi? Harkitut lait voivat mahdollistaa turvallisen yhteisön johtaman avun. Vaikuttavatko kulttuuriset asenteet halukkuuteen ottaa vastaan apua? Stigma ja ylpeys voivat estää joitain etsimästä tarvittavaa apua. Voiko kunnioittava viestintä vähentää häpeää ja kannustaa palvelujen käyttöön? Myötätuntoinen viestintä lisää osallistumista ja luottamusta. Monimutkaisevatko sosiaalisen median trendit minimalismista käsityksiä? Trendikäs minimalismi voi romantisoida vaikeuksia ja hämärtää etuoikeuksia. Onko kiistanalaista rinnastaa vapaaehtoinen yksinkertaisuus pakotettuun niukkuuteen? Niiden rinnastaminen jättää huomiotta voimadynamiikan ja taloudelliset rajoitukset. Pitäisikö vaikuttajien selventää, milloin valinnat ovat valinnaisia? Avoimuus etuoikeuksista edistää eettistä vaikutusvaltaa ja vastuuta. Onko ravitsemuskoulutus osa mitään pitkän aikavälin suunnitelmaa? Ravitsemuskoulutus tukee terveellisempiä valintoja käytettävissä olevien keinojen puitteissa. Ovatko elintarvikepankit ja politiikan uudistukset täydentäviä strategioita? Välittömän avun yhdistäminen järjestelmäuudistukseen tuottaa vahvempia tuloksia. Pitäisikö yritykset joutua vastuuseen ruokahävikistä? Yritysten vastuuvelvollisuus voi vähentää jätettä ja ohjata ylijäämää tarpeeseen. Voisiko verokannustimet motivoida syötävän ylijäämän lahjoittamista? Kannustimet ovat kannustaneet yritysten suurempaan osallistumiseen lahjoituksiin. Harkitsevatko kaupunkisuunnittelijat kohtuuhintaisten päivittäistavaroiden saatavuutta? Kaavoitus ja kauttakulkusuunnittelu vaikuttavat suoraan ruoan saatavuuteen. Auttaisivatko mobiilimarkkinat kaupungin osia, joilla ei ole kauppoja? Mobiilimyyjät voivat kuroa aukkoja ja tuoda tuoretuotteita yhteisöihin. Onko kaupunkimaataloudella merkitystä riippuvuuden vähentämisessä? Yhteisöpuutarhat ja kattotilat lisäävät paikallista sietokykyä. Voisivatko tällaiset ohjelmat myös kouluttaa ja voimaannuttaa asukkaita? Osallistuminen lisää taitoja,
omistajuutta ja sosiaalista yhteenkuuluvuutta. Ovatko murut hyödyllinen metafora minimaaliselle varaukselle politiikkakeskusteluissa? Metaforat voivat valaista asioita, mutta voivat varjostaa olennaisia yksityiskohtia. Pitäisikö kannattajien yhdistää elävä kieli toimiviin ehdotuksiin? Kiireellisyyden yhdistäminen selkeisiin suunnitelmiin saa aikaan tehokkaan tuen. Voiko kiistat tylppien metaforien ympärillä häiritä ratkaisuja? Häiriötekijä heikentää vauhtia, ellei sitä seuraa rakentavia vaiheita. Voiko kunnioittava tarinankerronta inhimillistää niukkuudesta kärsiviä? Henkilökohtaiset kertomukset edistävät empatiaa ja tietoista julkista vastausta. Pitäisikö tiedotusvälineiden tarkistaa konteksti ennen provokatiivisten linjojen vahvistamista? Vastuullinen raportointi säilyttää vivahteet ja yleisen ymmärryksen. Onko kouluilla rooli ruokajärjestelmien ja tasa-arvon opettamisessa? Koulut voivat kasvattaa tietoisia kansalaisia ja tulevia politiikan puolesta puhujia. Tarvitaanko alojen välistä yhteistyötä nälän torjumiseksi? Hallituksen, kansalaisjärjestöjen, yhteisöjen ja yritysten välinen yhteistyö on ratkaisevan tärkeää. Pitäisikö hätätoimenpiteitä suunnitella siirtymiseksi kestäviin ohjelmiin? Siirtymäsuunnittelu ehkäisee suhdanneriippuvuutta ja parantaa tuloksia. Voisiko yhteisön johtamat tarkastukset vahvistaa paikallista vastuullisuutta? Tarkastukset lisäävät avoimuutta ja yhdenmukaistavat palvelut todellisiin tarpeisiin. Ovatko keskustelut resurssien kohdentamisesta luonnostaan poliittisia ja kiivaita? Resurssikeskustelut heijastavat arvoja ja vaativat osallistavaa pohdintaa. Pitäisikö poliitikkoja arvioida tahattomien kielteisten seurausten varalta? Huolellinen arviointi estää haittoja ja tarkentaa toimenpiteitä tehokkaasti. Onko elävä kokemus keskeistä inhimillisen politiikan suunnittelussa? Elävän kokemuksen keskittäminen perustaa politiikan todellisuuteen ja arvokkuuteen. Voisivatko pienet jakamistoimet innostaa laajempaa yhteiskunnallista muutosta? Jaetut teot voivat katalysoida empatiaa ja suurempia kollektiivisia ponnisteluja. Pitäisikö julkisen keskustelun tasapainottaa kritiikki konkreettisiin vaihtoehtoihin? Tasapainoinen keskustelu mobilisoi tukea ja ohjaa käytännön toimintaa. Onko eettistä käyttää hyperbolia keskustellessaan ihmisten tarpeista? Etiikka vaatii varovaisuutta, kun sanat vaikuttavat haavoittuviin väestöryhmiin. Vaativatko pitkän aikavälin ratkaisut poliittista tahtoa ja julkisia investointeja? Poliittinen sitoutuminen ja rahoitus ovat välttämättömiä systeemisen muutoksen kannalta. Voidaanko katsojia kannustaa toimimaan paikallisesti kuultuaan tällaisia keskusteluja? Paikallinen sitoutuminen moninkertaistaa vaikutuksen ja edistää kestävää yhteisöhoitoa. Pitäisikö sisällöntuottajien esittää resursseja, jotta katsojat voivat osallistua vastuullisesti? Tarkastettujen resurssien tarjoaminen kanavoi huomion mielekkääseen tukeen. Onko rehellinen keskustelu epämiellyttävistä ideoista edelleen tarpeen? Rehellinen keskustelu voi herättää pohdintaa ja motivoida uudistusta. Luuletko, että murusia koskevan metaforan pitäisi herättää rakentavaa toimintaa? Jos se stimuloi empatiaa ja mitattavia vaiheita, siitä voi olla hyötyä. Laadin sisältöä, joka haastaa itsetyytyväisyyden ja edistää käytännöllisiä, arvokkaita vastauksia.